Haluan kysyä jotain, niin mä kysyn sulta. Ja Kenti on täällä tänään, se haluu meille vastaa. Yes sir! Come on! Kunnon räppäri. Missä uploadit? Yeah. I'm ready. Thank you so much. Come on. I'm gonna ask him some question. Yeah, And always Staffilla, ready. miksi mä oon badja yhtäkkiä? Niin, mä kysyn häneltä kysymys ja sen pitää vastata siihen. Joten hyvät naiset ja herrat. Avatkaa korvat. Oh hell! Kuuntele, mä kysyn sun kysymys pääski, kuuntele. Mulla ei oo aika, mä en halua toi video kestää taas 10 minuuttia. Kysy. Alle minuutti bro, easy. Kuuntele, Joo. mikä voi matkustaa maailman ympäri pysymättä paikastaan? Niinku kerro mulle mikä se on. Sä hiffasit se kysymys, eikö niin? Se on semmonen lintu, joka vaan lentää. Pesha, kuuntele. Ei venä. Luovuta. Fuck it, bro. Kuuntele loppu. Mikä lintu se selität? Ei oo lintu. Kuuntele loppu. Se on semmonen lintu, joka koko ajan lentää, jos se pysähtyy sen dela. Se on se. Eli se vaan matkustaa koko maailman. Mikä se nimi on? Mikä lintu lentää koko ajan? Se lintu, menkää Google, mä en tiedä mikä se nimi on. Brody, mitä sä selität? Lintu, joka lentää koko ajan. Bro, linnuillakin on siivet. Niilläkin on lihaksi väsy, bro. Ei väsy. Kuuntele. Ei väsy. Ei oo lintu. Okei, Ei oo lintu. oota, varvataan. Mä sanon tuon dämäs, mikä lintu Bro, lentää ympäri maailmaa. Kato, kuuntele. Eli se kysymys on. Sano. Mä sanoin, matkustaa maailman ympäri. Matkustaa. Pysymättä paikastaan. Eli se ei pysähdy. Pysymättä paikastaan. Eli se ei pysy yksi paikka. Se vaan menee. Joo, se vaan menee niinku jonnekin. Niinku se matkustaa ympäri maailmaa. Tuo juttu niinku. Ja se ei oo yksi juttu. Se on yksi juttu. Sillä on yksi nimi. Mutta miten mä selitän? Niitä on monta. Mä annoin sille vinkin helposti. Bro, what? Tuo juttu voi tulla sinulle. Se voi tulla minulle. Se voi tulla hänelle. Se voi tulla sinulle. Niinku. Onko se esine? Taas sen turhat Mikä kysymykset. se? Bro! Taas! Mikä matkustaa? Se ei oo ihminen. Okei, onko se eläin? Ei oo eläin. Okei. No niin, mä annoin sille nyt Oh, vinkin. hai. Rauha. Se ei oo ihminen, se on eläin. What Ei the oo. fuck? Mikä vittu se voi olla? Onko se harja? Nyt mä en oo antamassa sen vinkin. Nyt mä oon oikeesti korjamassa mun Mä en hiuksia. tiedä, mikä vittu se voi olla. Vaan. Toi on niin helppoa. Ja jos mä sanon sille se vastaus, sä oot vaan sillä, joo, toi on totta. Niin. Tai mä sanon, toi oli dämäs. Kuuntele, mä sanon. Toi juttu, jokainen saa. Kaikki on saanut sitä. Jokainen saa. Kaikki on saanut sitä. Paitsi ne paitsi jotkut, en mä voi sanoa muuta, mutta jotkut. Mutta melkein kaikki saa. Mä oon saanut, sä oot saanut, Fati on saanut, kaikki on saanut. Niin. Ympäri maailmaa. Vor sinäkin, joka katot mun video, sä oot saanut. Se pyöri. Tuo juttu, se vaan matkustaa maailman ympäri. Se ei ole vain yksi juttu. Siis se on yksi juttu, mistä mä puhun, mutta niitä on monta erilaista. Mutta loppujen lopuksi sillä on vain yksi nimi. Mikä se on? Mitä se juttu tekee? Se juttu, mitä se, jos mä sanon sulle, Sä sano jokainen saa, mitä se juttu tekee. siis jos mä annan sulle vinkki, sit sä tiedät jo se Sano vastaus. pikku vinkki. Pikku vinkki. Onko se syötävä? Mikä syöttävä? Ei oo syöttävä. No mikä vittu se on? Niin kun sä saat tiedon sen kautta. Tiedon. Joo, tietoa, tai sä voit saada sen kautta. Ei bro, mä en sano enempää mitään vittua. Okei, mä annan sulle helppo, koska jos mä sanon jotain muuta, niin sit se on helppoa. Tiedätkö se vastaus? Niin Onko se netti? ei oo netti. Mut se on semmonen juttu, Tää vittu mä selitin netti, what? Joo. mä en voi antaa vinkki tähän. Reellisesti, jos mä annan vinkki, unohan se äskeinen vinkki. Jos mä annan vinkki, niin sit sulla on jo se vastaus. Älä mene liian pitkälle. Bro, what? Mieti rauhassa. Ei, kato, mä voin sanoa. Mä vannon, sä et tuis löytämään tuon vastaus. Luovuta. What you mean? Koska sä What pidennät you toi video. Hän ei sano mulle se Bro, vastaus. mä tiedän se vastaus. Hän ei sano mikä se on. Tiedätkö sä? Mä tiedän se. Hän ei sano he. Venä. Tänne. Abo älskade. Sano se vastaus. Kuuntele. Mä tiedän toi vastaus. Se on. Eli juttu, mikä pyöri koko maapallossa. Joo. Ympäri maailmaa. Joo.
Ja jokainen saa. Jopa sinäkin, joka katsoo. Joka jaksaa. Ei ihan kaikki. Ei ihan kaikki. What? Mä sanoin sulle, ei ihan kaikki. Okei, pikkuvauvat ja näin ei saa. Mutta mä sanon, joka ikinen täysi-ikäinen ihminen on saanut sitä. Suomessa. Vaan Suomessa. Ei vaan Suomessa, ympäri maailmaa. Ai jos sä sanoit, joo. Nah, bro. Tuo juttu voi matkustaa, vaikka sanotaan, mikä on niinku kaukana, mikä on niinku sun mielestä kaukana. Kiina. Sanotaan, että tuo juttu voi matkustaa Kiinasta Suomeen, Suomesta Kiinasta. Niin kuin mä annoin sulle vinkin. Kiinasta Amerikkaa. Lentokone. Ei. Bro, ei mä en tiedä edes. Mä en tiedä. Luovutatko sä? Mä luovutan. Sä luovutit, eiks niin? Mä luovutan. Mä annoin mun katsojille pieni vinkki. Se jutun nimi alkaa Pellä. Pele! Mhm. Venä, älä paina video. Sä et osaa, bro. Sä luovutit. Sä luovutit. Se alkaa Pellä. Hei, silti mä annan sulle chance Pellä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 mä lopetan. 7, 8, 9, 10. No vittu perse. See you next time. Oh my Nähdään. God.